Tervetuloa takaisin BMW-projektin pariin. Tää on nyt se jakso, jossa kaikki menee vituiksi. Aloitetaan kuitenkin päivästä, jolloin kaikki oli vielä hyvin. Äijät, arvakkaa mitä. Myös yksi ABS-sensureista on hajonnut. Mä selitän noista kohta, me ollaan menossa nyt hallille, mutta täällä on linglongit niin saatanasti. Kuka kurkkii takapeilistä? Piipadaapaa, piipapiipaa. The linglongs. Voo, vittu. Mä oon se äijä siitä Autot-leffasta, mikä ottaa ihan vitun nopein ne renkaat irti. Eli nyt tulee BMW E90 ABS-sensori-lore. Tämä on tämmönen yleinen tyyppivika. Joo, no se ei näy kunnolla, mutta tossa suurin piirtein on ABS-sensori. Tässä siis näkyy tää sensori. Joku noista on mennyt paskaksi. Ja me tarvittais vikakoodin lukijaa, jolla selvittää mikä se noista on. Meillä on kyllä silleen jo vahva veikkaus, koska osa noista näytti ulkoopäin vähän paskalta, että siltä puolelta kanssis varmaan aloittaa korjaaminen. Mehän koitettiin jo Motonetin vikakoodin lukijalla lukea noita koodeja, mutta se vitun motomaatti ei toiminut. Nyt on tärkeä juttu. Mitä me kirjoitetaan näistä? Laitanko linglongit ainakin? Linglongi pitää olla ainakin. Ei maksettu yhteistyö. Ihan ok. 2/5 maistuu liikaa poffeilta. Linglong Adventures continue. Pikkuhiljaa. Ei oo kauhean helppoa tää. Siksi mä pistin Heikin tekeen sen, kun toi ihan vitun perseestä. Ota linglong. Sit se auttaa silleen. Riittääkö? Mä teen tälleen pari kertaa. Mut kun sä tiedäks leikataan siitä, niin... Mut onkohan se samas kuin... Mä teen eiks tästä yhden? Mustilla ei oo sielua. Siksi me pistetään se sinne. Jep, laitetaan sinne sielu. Tietysti mun yksi lempari juttu autojen laittamisessa on kyllä se, että kuinka jokaisella venttiilillä on sielu ja hattu. Siellä on renkaat, siellä on linglongit. Ne on nyt joka nurkassa kiinni. Vielä ne pitää Toinen klipsukin rikki ja muista pyörittää nolla-asentoa. Tässä on tää laakeri. Kaikki tietää, miten laakeri toimii. Mulla on hikka tässä samalla, niin sori siitä. Mut tässä on niinku rinkula, ja ne pallot on tuolla välissä. Huom, ne on tuolla välissä. Mitä tää meinaa? Jep, siis tää on mitä mä pelkäsin, kun ne sanoi, että joo, se laakeri heiluu. Mä olin silleen, että joo, se on varmaan vittu räjähtänyt. Mun nimi on, ja mulle on annettu täski. Mun pitää kuvata laakeria. Tässä olisi 10 tuntia uninterrupted laakeribokskontentti. Tää on Fade to Black, ok. Okei, eli Jusu on siis antanut nyt mulle tehtävän. Mun pitää heittää tää roski, eikö siis tonne pemariin kiinni. Ja sit siinä tulee tilpehöyrejä mukana. Tosiaan. Ei kai siinä muuta kuin yritetään. Joo. Kannattaa mennä tilaa Mustang helikopteris. En mä tiedä missä vitussa sä tilaisit, mutta tilaa vaikka vittu nostaa reppu katolle helikopterilla. Mutta laakeria ei ikinä laitettu kiinni, joten tässä on joku 2 klippiä siitä, kun meidän piti mennä Lahtimiittiin, mutta Nissani rupesi lämppään, niin mentiinkin Ikeaan. Mutta Ikea oli valitettavasti kiinni, niin kontentit loppuu tässä ihan justiinsa, että tykkää jos tykkäsit ja tilaa jos tilai tututtaa. Me ollaan menossa Lahteen Fitted-festeille. Se on semmonen automiitti, miksikä sitä voi kutsua. Mikä muu se sana oli? Sillä oli joku toinenkin sana. IDM-miitti. Siellä on mopoauto. Kattokaa, siitä vittu Subarusta on takalasi paska. Nyt se suuttuu, kun sä kuvaat sinne. Ei vittu. Oot monki. Mut tää laitelippu, että maksaa 10, niin pääsee yhteen laitteeseen. Niin tarkoittaako se, että sit siellä voi olla kaksi. Maistuu sellaiset vitun esanssiset purkalta joku 2/5. Fucking
send it, my boy.